Toisen kreikaksi ja toisen suomeksi. Ja sen ensimmäinen laulu on se, joka on piirretty tähän maalaukseen. Mä sain siitä inspiraatio, kun ajattelin laulaa sen. Se on siis ensimmäisen sävelmän avuksi, kun Topsauni herra, minä muutan sinua kreikaksi. Ja sen jälkeen laulaa suomeksi. Totisesti on kohtuullista, koska aaltosuorelaisilla on suuri kunnioitus Jumalan synnyttäjä kohtaan, niin se on siellä hyvin rakastettu teistä. Kyrie kekraksa prosem Isakus on mun, Isakus on mun prosen Isakus on mun. Proskestis ponitis deiseos mun en toke kraje Isakus on mun kirjen. Katehtitito iprosefimum ostimi. Parsiston hieron thysia esperini Isakus on mun kirje. Totisesti on kohtuullista ylistä autuaksi sinua Jumalan synnyttäjän. Aina autuas ja viaton ja meidän Jumalamme äiti. Me yhdistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsi sanan synnyttäjä, sinua totinen, Jumalan synnyttäjä.